Joukkueet täysin lukuiset. KH 15 Tossi-Petteri Jaakola kahden minuutin rangaistus kiinni pitämisestä. Rangaistuksen alkamisaika 16.34. Thank you.
joukkueen täysi lukuisen. Ensimmäistä erää jäljellä 1 minuutti.
KJK 27, korjaan KJK 2 minuutin joukkueen rangaistus. Teidän monta pelaajaa kentällä. Rangaistuksen kärsii 27, Jonne Kärkkäinen. Ja rangaistuksen alkamisaika 24.33. Joukkue täysin lopuisen. Thank you.
利用各位在利用各位
toista erää jäljellä 1 minuutti.
KK ensimmäinen maali. Maalin tekijä 43. Eetu Vanhamaa, syöttäjä 5, Vili Polki ja 13. Manu Räty, aika 55-50. Ja maali. Kolmatta erää jäljellä 2 minuuttia. Turunen, syöttäjät 24, Jaani Holopainen, Liia 37, Teeli Tanskanen, aika 58.31. Yeah.
hyviä tehdä. Mitään semmoista skeidaavia. Täällä on julkaisu.